Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Vuoden 2026 ensimmäinen elokuvateatterikäynti. Se oli jälleen kerran Disney-elokuva ja kyseessä siis Zootropolis 2, joka nyt on arvostelussa. Pidän Disney-animaatio-leffoista ja kyllähän niistä suurin osa tulee aina käytyä katsomassa lasten kanssa oikein leffat teatterissa, niin myös tälläkin kertaa. Ja itse asiassa viime vuonnakin oli Disney-elokuva, vuoden ensimmäinen teatterikäynti, se oli Mufasa-elokuva, live action siis toki, mutta nyt päästiin taas Disney-animaation pariin. Mutta miten sitten toimikaan tämänkertainen jatko-osa? Toimiiko edeltäjänsä tavoin vai pääseekö yhtä kovaan menoon ja entä miltä leffa näytti? Näihin haetaan muun muassa vastauksia arvostelusta. Mutta totta kai täytyy mainita, että jos katsot YouTuben puolelta, niin he pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen. Muistutukset kellosta päällä näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Sen lisäksi Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä ja sillä tavalla tuet kanavaa, saat nimesi näkyville johonkin videoon, kun olet kanavan jäsen. Ja jäseneksi voi liittyä joko euron hintaan tai 3 euroa kuukaudessa. Ja niillä sitten autat kanavaa, eli melko hyvään hintaan. Ja täytyy myös mainita, että jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta ostoksille ja sieltä käytät koodia Leffahullu, niin saat 10% alennusta, eli ei muuta kuin kipinkapin ostoksille sinne. Mutta nyt Zootropolis 2. Ensimmäinen Zootropolis oli todella oiva elokuva ja jättimenestys, joten yllätys jatkoa oli luvassa. Poliisipariksi päätyneet Pupu, Judy Hopps ja kettu Nick Wilde päätyvät uuden tutkimuksen äärelle, mihin liittyy koko Zootropoliksen historiaa mullistava salajuoni. Koko kaupunki juhlii Judya ja Nickiä, jotka onnistuivat viimeksi paljastamaan jättimäisen salajuonen. Mutta uusi tapaus on vaarassa vetää Judyn ja Nickin lokaan. Tässä tarina pääpiirteittäin. Judy ja Nick on edelleen todella mainio duo ja jotenkin todella nautinnollista seurata, miten nämä kaksi hyvin erilaista persoonaa toimii yhdessä tai ainakin yrittää toimia yhdessä. Ja jotenkin se, että toinen on Pupu ja toinen kettu, niin siitä saadaan revittyä kaikenlaista hauskaa. Muutenkin nämä eläinhahmot toimii aika hauskasti tässä jatko-osassakin, kuten myös ensimmäisessä. Tässä on mukana tuttuja hahmoja aiemmasta osasta, kuten muun muassa näiden Judyn ja Nickin lisäksi siis poliisipäällikkö Pogo, jota ääni näyttelee Idris Elba englanninkielisessä versiossa. Tämä Flash Laiskiainen, Raymond S. Pearce ääni näyttelemä. Laulajatähti Gazette, jota jälleen Shakira ääni näyttelee, sekä gangsteri Big, jota ääni näyttelee Maurice LaMarche. Ja jälleen kerran Judy Hoppsin roolin palaa Ginnifer Goodwin ja Nick Wilden roolin Jason Bateman. Uusina hahmoina tässä kakkososassa on Zootropoliksen tämän vyöhykkeitä suunnitelleen Lynxin ilvesperheen jäsenet. Isä Milton, jota ääni näyttelee David Strathairn, lapsina Pavbird, jota ääni näyttelee Andy Samberg, ja Catridge, joka on Macaulay Culkin. Ja sitten Kitty, jota ääni näyttelee Brenda Song. Zootropoliksen uusi pormestari Brian Windancer, ääninäyttelijänä Patrick Warburton. Sitten on tämmöinen salaliittoteoreetikko Nibbles Maplestick, ääninäyttelijänä Fortune Femster. Ja sitten tämmöinen käärme Carrie ääniroolissa Ki-Hu Kwan. Ja nämä uudet hahmot on kyllä todella kiinnostavia ja varsinkin tämä Carrie käärme, jonka ympärille aika lailla tämä uusi
tapaus sitten muodostuukin. Kun taas sitten tämä Nibbles on puolestaan näistä uusista hahmoista se hauskin. Hän on tämmöinen salaliittoteoreetikko majava ja hän sopii hyvin tällaiseen mysteeritutkimukseen, tämmöisen rikostarinaan. Me tosiaan käytiin lasten kanssa katsomassa tämä dupattuna, joten noista englanninkielisistä ääninäyttelijöistä ei niin ole tietoa. Suomenkielisinä ääninä kuultiin muun muassa Iina Kuustonen Judy Hopsina, Ilkka Villi Nick Wildina. Aksu Palmeen on tämä Käri Käärme. Sami Jaffa on tämä hemmönen hahmo Jesus. Niina Lahtinen on tämä Nibbles. Toni Virtanen on tämä Catridge Linksy. Ja sitten Jannika B. eli Virtanen on Kitty Linksley. Ja sitten tämmöinen isoäiti, mikä tässä on, niin on Seela Sella. Eka Zootropolis oli todella hyvä Disney-elokuva ja yllättävän syvällinen. Ja se oli tarina muun muassa ennakkoluuloista, rasismista, seksismistä, korruptiosta, jne. Toka osa ei ehkä ihan näin syvällisesti käsittele asioita, mutta on varsin toimiva jatko-osa ja teemat erilaisuudesta ja siihen liittyvistä ennakkoluuloista sekä niistä yli pääsemisestä on läsnä. Tämä elokuva keskittyy enemmän Zootropolis kaupungin eri osiin ja miten erilaista meno ja asukkaat niissä on. Ja voisi sanoa, että tämä on enemmänkin tarina juuri itse kaupungista, siinä missä se ensimmäinen kertoo ehkä enemmän kaupungin asukkaista. Tälläkin kertaa Zootropolis on varsin mukansa tempaava elokuva, jossa on hauska tarina, hauskoja juonenkäänteitä, on pientä rikosleffan ja thrillerin tuntua sekä osittain tällainen taka-ajo-fiilis, jossa saa kyllä nauraa paikoitellen. Välillä jopa silmäkulmat saattaa leffassa kostua. Ja kuten ekassakin osassa, niin myös tässä on paljon viittauksia Disneyn muihin leffoihin, kuin myös aikuiskatsojille tarkoitettuja silmäniskuja muutamasta todella isosta ja legendaarisesta ei-Disneyn leffasta. Zootropolis 2 näyttää visuaalisesti edelleen todella mahtavasti ja on täynnä hienoja yksityiskohtia. Taustat on täynnä kaikennäköistä piilotettua lisää kamaa, jota on todella kiinnostava ja nautinnollista katsoa ja pongailla sitten isolta kankaalta. Ja varmasti niin paljon kaikkea, että he edes ekalla katsomiskerralla huomaa. Hahmot kun esimerkiksi katsovat jonkunlaista versiota Disney Plusasta ja siellä kaikennäköisiä hauskoja Disney-leffoja tehtynä Zootropolis-maailmaan. Tämä elokuva on myös ihanan värikäs ja se on semmoista oikein kunnon silmäkarkkia ja käytiin katsomassa Finkinon Aisensessa eli isoimmassa salissa, mitä täältä löytyy, niin on kyllä todella tyylikkään näköistä ja sopii hienosti oikein isolle kankaalle. Ja myös Michael Giancinon musat on varsin toimivat. Mä luulen, että mä antaisin arvosanaksi tälle leffalle semmosen 8,5/10, eli varsin toimiva jatko-osa. Ei ihan ehkä pääse sinne ekan leffan tasolle, mutta toimii kuitenkin todella hyvin. Ja kuten sanottu, niin leffa tosiaan näytti todella hyvältä. Eli kaiken kaikkiaan todella vahva Disney-leffa taas kerran ja ehdottomasti suosittelen, jos et ole nyt vielä käynyt tätä katsomassa, niin nyt kannattaa käydä katsomassa niin kauan kuin leffa vielä teattereissa pyörii. Laita kommenttiin, oletko sä nähnyt tämän elokuvan, mitä mieltä sä oot tästä, tykkäät, et, miksi et, mitä mieltä oot ensimmäisestä osasta, kumpi toimii sun mielestä paremmin, eka vai tai jatko-osa, mikä on sun suosikki Disney-animaatio 2010 tai 2020-luvulta ja mille Disney-leffalle sinä haluaisit jatkoa, semmoinen Disney-leffa, millä ei vielä ole jatko-osaa. Mä laita kommenttiin. Ja hei, muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta, ensi kerta. Se on moro.